Tervetuloa Kaksoset puhuvat kaksosuudesta kirjan julkistustilaisuuteen. Mun nimi on Reino Myllymäki ja mä olen Ketterät Kirjat Oyn toimitusjohtaja ja voin paljastaa senkin, että olen firman myöskin ihan ainoa työntekijä, vaikka aika herkästi puhunkin me-muodossa. Ja tässä yksin tekemissä on se hyvä puoli, että ei jää hetkeäkään niin kuin epäselväksi se, että kenen pitäisi tehdä ja mitä. Mutta tosiaan tänään meillä on uusi kirja tulossa markkinoille. Tämä on tullut kirjapainosta jo itse asiassa viime viikolla. Kirjapaino oli tällä kertaa nopea ja oltaisiin sen puolesta voitu järjestää tämä tilaisuus aikaisemminkin. Mutta ensiksi mä ajattelin kertoa pikkusen tästä Ketterät Kirjat Oystä ja itse asiassa ihan alkuunsa, miten tämä tänään menee. Mä nyt ensiksi puhun nämä alkusanat ja sitten yritän haastaa kirjoittajia kertomaan tästä kirjasta ja lopuksi yritetään vielä synnyttää keskustelua myöskin muiden osaottajien kesken. Meillä on tänään kaikilla mikrofonit on käytettävissä ja samoin kamerat, että tämä on sen verran kuitenkin pienimuotoinen tilaisuus, että en lähtenyt sille, että mun pitäisi voimakkaasti moderoida täällä. Tosiaan Ketterät Kirjat on vuonna 2013 perustettu riippumaton kirjankustantaja. Me oltiin sitä ennen kustannettu 3 kirjaa yhdessä konsulttitoimistossa, mutta kun tuli uusi kirjailija, semmoinen, joka ei ollut konsulttitoimistossa töissä, niin päätettiin perustaa erillinen yhtiö kustantamaan kirjoja ja näin sitten elettiin vuoteen 2017, jolloin sitten mun ja erään toisen henkilön ristiomistukset purettiin ja Ketteristä kirjoista tuli kokonaan minun yhtiöni. En tee töitä rahankiilto silmissä, julkaisen kirjoja, jotka ansaitsevat tulla julkaistuksi, eli kirjan kohdalla ensimmäisenä mietin, että muuttuuko maailma kirjan myötä paremmaksi ja jos muuttuu, niin todennäköisesti pääsemme nopeammin eteenpäin. Omia kirjasarjoja on 5 ja kaikkiaan tähän mennessä on julkaistu se 90 teosta. Nimensäkin mukaan ne toimitaan ketterästi, kustannustehokkaasti ja vastuullisesti ja tarkoitus on se, että ollaan hyvä vaihtoehto sekä suurille kirjankustantamoille että omakustanteille. Tässä matkan varrella itse asiassa ihan viime talvenkin aikana on nähnyt tilanteen, missä kirjailija kysyy tarjousta 13 kustantamolta ja mä tiedän jo siinä vaiheessa, kun mä vastaan, että minä tuon kirjan tulen kustantamaan. Eli kustantamot ei välttämättä edes vastaa nämä isot, niin jos ei se ole heidän jotain mieligenreään se kirja. Ja mä oon itse todennut, että mulle riittää nämä isojen kustantamojen muruset niin tähän hommaan, että ei mun tarvitse Sofi Oksasta eikä muita sellaisia päästä kustantamaan. Me aloitettiin aikanaan CXO Akademi-kirjasarjasta ja siinä on nyt julkaistu 36 johtamisen kirjaa ja Kaksoset puhuvat kaksosuudesta tulee nyt sitten tänään olemaan sen kirjasarjan 37. teos. Eli se on meidän se kruununjalokivi on todellakin nämä johtamisen kirjat, jotka julkaistaan aina pehmeäkantisina, jotta johtajilla olisi ottaa lentokoneeseen mukaan enemmän kirjoja. Ilmailumuseoyhdistyksen kanssa on tehnyt yhteistyötä vuodesta 2016 ja heidän ilmailuhistoriakirjasarjaan on julkaistu 16 kirjaa. Ja näiden kirjojen osalta koko kirjailijan tuotto tai osa siitä menee Ilmailumuseoyhdistyksen hyväksi. Ja kun kaikille kirjailijoille tämä ei käy, eikä toisaalta voida käyttää hyväksi näitä Ilmailumuseoyhdistyksen sopimuksia suurten ilmailumuseoiden kanssa, muun muassa kuva-arkistojen käytöstä, niin on myöskin olemassa tällainen oma ilmailun historia-kirjasarja,
siinä on myöskin välilyönti tuossa ilmailun historian välissä, että se on vähän eri niminen ja siinä on julkaistu 11 kirjaa. Ja sitten semmoiseen ilmavoimien historiajulkaisukirjasarjaan on julkaistu 1 kirja täällä. Sitten on historiakirjasarja, joka alkoi jo vuonna 2015. Ja siinä on sitten paikallishistoria, henkilöhistoria ja muuta historiaa, siis ilmailuhistoria ulkopuolelta. Ja viime vuonna, kun mä sitten päätin, että todennäköisesti tulen elämään eläkkeelle saakka, niin tämän firman toiminnalla niin aloin laajentaa toimintaa ja otin sitten fiktiokirjallisuuden niin mukaan toimintaan. Siihen astihan oli aika tiukasti pyritty tietokirjallisuuden kustantamiseen ja julkaisemiseen. Tosin tuolla historiakirjasarjassa on julkaistu 5 historiallista romaania, jotka on kyllä tietokirjan ja fiktion niin kuin rajamailla. Sitten perustettiin tänä keväänä ilmailukirjasarja, koska on tulossa myöskin sellaista ilmailuun liittyvää kirjallisuutta, joka ei ole ilmailuhistoriallista. Ja sitten muutamia kirjoja julkaistu kirjasarjojen ulkopuolelta. Parikin kirjaa on tehty tämmöisiä sukukirjoja, jotka eivät ole menneet yleiseen myyntiin, vaan jonka kappaleet 1 on mulla hyllyssä ja 6 on lähetetty Kansalliskirjastolle ja loput on sitten kirjailija ostanut itselleen. Pieneksi kirjankustantamoksi ollaan tehty aika merkittävä panostus kesällä 2022, eli mä jumppasin läpi tämän e-kirja- ja äänikirjaprosessin ja ollaan todennäköisesti Suomen pienin kirjankustantamo, jonka kirjat on kesästä 2022 menneet e-kirjaprosessiin ja jotkut kirjat on saatavina myöskin äänikirjoina ja myyjänä on Ellipse, joka suoraan sanoen itse asiassa halusi meidät niin kuin toimittajikseen, että yhteydenotto tuli aikanaan sieltä päin. Tämä e-kirja ja äänikirja ei ole mitään suurta bisnestä tällä hetkellä, eli se on vielä suoraan sanoen aivan nappikauppaa, tappiollistakin, koska myöskin e- ja äänikirjoista, varsinkin äänikirjoista on helposti aika isotkin kustannukset. Mutta se on tulevaisuuden alaa. Nyt kun vielä pääsisi eteenpäin. Niin. Ja tästä kirjasta ajattelin sanoa sen verran, että niin kuin kertoakseni vaan, että miten tämmöinen kirjaprosessi menee, niin Seppo Aholta ensimmäinen yhteydenotto oli 16. elokuuta 2024 ja sitten me tavattiin, kun ollaan molemmat asutaan täällä Tuusulassa, niin tuossa Hyryllässä 5.3. tänä vuonna. Ja huhtikuun lopussa alkoi tulla materiaalia ja taittomallit tehtiin toukokuun alussa ja sitten taitto aika lyhyessä ajassa ja osittain tämän nopeasti edenneen taiton vuoksi niin todettiin, että uskallettaisiin jo 18.6. niin tämä kirja julkistaa. Ja painoin tuon kirjan laitoin 23.5. ennen kuin lähdin reissuun tuonne pohjoiseen ja kirjakasa ehti tulla jo sen reissun aikana painosta. Kirjan sisältö oli laadukasta. Onhan tässä tekijänä asiantunteva joukko, professori Jaakko Kaprion johdolla, yliopistolehtori Kristiina Heinonen, erityispedagogi Kaarina Höykinpuro, toiminnanjohtaja Ulla Kumpula ja identtinen kaksonen Seppo Aho, joka tässä toimi sitten toimittajana ja oli hahmotellut ton sisällön järjestykset ja kun sitten meikäläinen pääsi siitä ideasta kiinni, niin eihän sen jälkeen niin sehän oli vaan tekemistä. Itse en ole sitten minkään sortin kaksonen, en ole identtinen enkä epäidenttinen enkä edes valekaksonen. Tosi pikkusiskon kanssa ikäeroa oli sen verran vähän että kyllähän me aika yhdessä elettiin. Meillä on vähän toista vuotta ikäeroa elettiin.
Mutta tämä kirjan taittaminen ja varsinkin oikolukeminen, jonka minä teen aina vielä, niin se toi minullekin välähdyksiä kaksosten maailmasta ja asioita, joita ei ole koskaan tullut edes ajatelleeksi. No, suvussa meillä on näitä identtisiä kaksosia ja on ei-identtisiä kaksosia ja onpahan jopa yhdet valekaksosetkin. Mun mielestä tästä teemasta ei ole julkaistu paljon suomenkielistä tietokirjallisuutta, joten tällainen uusi kirja on aina tervetullut ja sen tähden koko kirjoittajajoukolle onnittelut. En ole myöskään kysynyt, että onko teistä kaikki kirjoittaneet jo aikaisemmin kirjoja. Epäilen, että Jaakko ja Kristiina ja Kaarina on kirjoittaneet ainakin ennen, mutta jos joukossa on sellaisia, jotka ei ole aikaisemmin vielä julkaissut kirjaa, niin onnittelen teitä, koska mun mielestä kirjan kirjoittaminen on sankariteko edelleenkin Suomen maassa ja siinä mielessä aplodit uusille sankareille. Tosiaan kirja on CXO Academy-kirjasarjan 37. kirja ja se on myynnissä kustantajan verkkosivulla tai oikeammin toi linkki ohjaa siihen kirjan tietosivuun ja sitten verkkokaupan puolelta löytyy sitten mahdollisuus ostaa tuota kirjaa. Suositusvähittäishinta on 40 € ja meidän systeemissä niin tuo suositusvähittäishinta piti joskus sisällään 55 € postikuluja, eli silloin mä olen sen vähentänyt ja verkkokaupassa siis myydään nykyään hintaan 35 € ja postikulut ja siellä on voimassa kuun loppuun asti tarjous, jonka mukaan kaksonen 2025 kampanjakoodilla niin kirja lähtee 30 € ja postikululle, joka on tällä hetkellä 6,70 niin Suomeen ja ulkomaille vähän kalliimmalle ja sitten jos ei halua PayPalilla maksaa, niin sitten sähköpostin laskusta niin veloitan pari euroa, ne menevät kyllä kirjanpitäjälle ja sähköpostilaskun lähettäjälle niin ihan täysmääräisesti. Tosiaan kirjasta vielä sen verran, että P5-kokoinen 104 sivua ja pehmeät kannet on kirjalla. Joo, tässä oli kustantajan sanat ja Seppo, avaatko sinä seuraavaksi sanaisen arkkusi? Kiitoksia. Kyllä se sopii. Näinhän me oli puhetta hetkeä aikaisemmin. Ja minun täytyy nyt vähän niin kuin perustella ja ikään kuin puolustella, että miksi olen tällaiseen työhön lähtenyt. Mutta ennen sitä minä haluaisin omasta puolestani kiitellä tätä meidän tiimiä. Voisi sanoa, että tämä on semmoinen, että dream-tiimi, koska me olemme erittäin niin kuin yksimielisiä olleet ja yksituumaisia ja kaikilla on ollut hyvin paljon annettavaa tähän asiaan. Ja jos ajatellaan tätä meidän tiimiä, niin esimerkiksi Jaakko Gabrion on käyttänyt aikaansa 2 otteeseen, kun tämähän on itse asiassa semmoinen useampivuotinen projekti, jota lähtökohtaisesti ei kirja ollut edes tavoitteena, mutta pari vuotta sitten meillä oli Seinäjoella tämmöinen kaksosuustapaaminen aivan valtakunnalliseksi tapahtumaksi suunniteltu, ja sehän toteutui sillä tavalla pienimuotoisesti tosin, mutta siinä oli jo Jaakko Gabria ja Kristiina Heinonen keskeisesti paikalla, ja oikeastaan voi sanoa, että tämä oli se tilaisuus, mikä niin kuin tavallaan loi pohjaa tälle tuotokselle. Että minä koin sillä tavalla, että tämä aineisto olisi nyt lähes valmiina, ja sitten kun siihen lisättiin tämä Kaarina Höginpuron
erityispedagogiikan alaan kuuluva puheenvuoro, niin se jo täydentyy ja sitten vielä oli tämä Monikkoperheet-lehti, jonka koko aineisto oli sitten käytettävissä. Että sillä tavalla tämä lähti niin kuin tämä asia liikkeelle. Ja vielä nyt tässä täytyy vielä mainita erityisesti Reino Myllymäen toimitusjohtaja, kustannustason toiminta, kuinka tässä nähtiin, kuinka ripeästi tämä lähti liikkeelle tämä asia, kun saatiin se alkamaan. Ja vielä yhden henkilön, joka ei ole tässä ollut esillä, mutta aivan oleellinen on minun tietokone, sanotaan, että ICT-palveluista vastannut Timo Saarinen, joka itse asiassa loi pohjaa sille, että me saatiin esimerkiksi se Seinäjoen kaksosuustapaaminen käyntiin, että nettisivuilla ja kaikki aineistot, lehti-ilmoitukset oli sitten hänen käsialaa. Miksi sitten tämä lähti liikkeelle? Sillä on hyvin pitkä tarina ja minun puheenvuoro siinä tässä kirjassa, sehän on tällainen, että henkilökohtainen aikamatka kaksosuuteen. Mutta minä en viivy siinä aikamatkassa sen enempää. Mulla nousi niin kuin muutama asia, mitkä tavallaan niin kuin, voi sanoa, että pakotti minut jatkamaan tätä työtä toisaalta senkin takia, että kun oli jo nähnyt vaivaa näin paljon, niin ei sitä haluttu suinkaan jättää kesken tätä asiaa. Se on ensinnäkin hyvin tärkeää oli tämä yhteistyö Suomen Monikkoperheet-yhdistyksen kanssa, jossa toiminnanjohtaja Ulla Kumpula sitten, voi sanoa, että veti minua tähän asiaan hyvin määrätietoisesti ja voi sanoa, että ikään kuin sitten olin niin kuin entistä motivoidumpi tähän työhön, joka ei sinällään mahdottoman niin kuin helppoa työtä ole, koska nythän täytyy ajatella, että esimerkiksi tämä kaksosuuden olemus aivan tutkimusten valossa on, voisi sanoa, että se edustaa niin kuin kaksosen, varsinkin identtisten kaksosten olemassaolon tämmöistä olemassaolon semmoisia syvimpiä kerrostumia. Ja voi sanoa, että kun on olemassaolon peruskuvioista kysymys, niin sinne ei niin vain ketään vaan päästetä. Ja nyt tässä minä olen jonkun verran joutunut päästämään tämän kaksosuuden ydinasioihin, mutta en yksin, vaan meillä on ollut valtava määrä muita kaksosia, jotka ovat enimmäkseen identtisiä kaksosia olleet. Ja siinä on se erikoinen piirre, että nämä kaksospuheenvuorot, niin voi sanoa, että kaikkein oleellisimmat puheenvuorot tapahtui anonyymisti nimettöminä jostain syystä. Ja nyt voin sanoa, että miksi näin on, se selviää kyllä, kun lukee tämän kirjan tarkasti ja pohdiskelee, että miksi kaksoset eivät puhu tästä kaksosuudestaan, sen olemuksesta ihan niin kuin aina omalla nimellään. Mulla on kyllä oma käsitys, mutta minä en tässä yhteydessä sitä sano, jotta sitten lukijalle jäisi sellaista löytämisen iloa ja ideaa siinä asiassa. Voi sanoa, että tätä kirjaa voi perustella sillä, että kun professori Caprio antoi minulle 2 kirjaa, kun oli mahdollisuus tavata, niin oli tämmöinen kuin Mary Rosenbaum kirja How Twins Grow Up, näin kaksoset kasvavat, ja sitten tämmöinen kuin Abigail Booker-Beanin kirja One and the Same. Ja näissä kirjoissa tuli aika lailla oleellisia asioita kaksosuudesta esille, ja minä tein niistä semmoisia muistiinpanoja. Ja heräsi yhä uusia kysymyksiä, ja sitten tulin siihen tulokseen, että näihin pitäisi saada vastauksia, ja ajattelin, että kaksoset itse olisivat parhaita vastauksien antajia, ja sen takia järjestettiin tämä Seinäjoen kaksosuustapaaminen. Ja
kyllähän sillä vastauksia tuli, mutta ennen kaikkea sen ansio oli myöskin siinä, että saatiin niin kuin Jaakko Gabrion ja Kristiina Heinosen puheenvuorot taustoittamaan aivan tieteelliseltä pohjalta tämä kaksosuuden asioita, ja sitten sain sen kirjan, Mia Saastamoisen kirja, Ikuinen side, jossa lähes 50 kaksosta kertoivat totuuksia kaksosuudesta omalta kannaltaan. Ja se tapahtuu jännästi nimettömänä. Ja se jäi niin kuin mieleen sitten, että tähän täytyy tutkia vielä enemmän. Ja sitten toisekseen Jaakko Gabrio siinä puheenvuorossaan sillä Seinäjoella kertoi, että ei oikeastaan tiedetä lainkaan, että miten identtinen kaksosuus syntyy ja saa alkunsa. Ja siinä oli sitten, kun minä olin itse identtinen kaksonen, niin oli yllin kyllin motivaatiota sitten lähteä tätä asiaa niin kuin selvittelemään. Ja sillä tavalla nyt sitten, kun minulla oli, voi sanoa, että tämä meidän Dream-tiimi oli mukana tässä vahvasti, niin näin se sitten syntyi tämä tuotos. Ja siitä todella lämpimät kiitokset teille. Te mahdollistitte tämän asian, että minun oma panostus olisi yltänyt enintään omakustanteen tasolle, mutta nyt tässä on, voi sanoa, että tämä kokonaisuus on hyvin, hyvin kattava, ja uskoisin, että se saa niin kuin hyvän vastaanoton, kunhan se nyt vaan kaksoset itse tai kaksosten lähipiiri tämän sitten hoksii. Mutta vielä minä korostan tämä, että avainhenkilö on myöskin ollut Riino Myllymäki, mikä varmasti selvisi hänen puheenvuorossaan. Mutta ei enempää, niin siirrän puheenvuoron muille. Kiitoksia. Kiitoksia Seppo. Ja kaikille tiedoksi, että tuonne keskusteluun voi käydä pistämässä kysymyksiä ja kommentteja, jos ei halua säästää niitä tuonne vähän myöhemmäksi. Ja otetaan ne sitten sieltä käsittelyyn. Ja olisiko seuraavana vuorossa Jaakko Gabrio? Että Vielä on ainakin mikrofoni suljettuna. Nyt ei ole enää. Joo, kiitos paljon pyynnöstä. Tämä on ollut mielenkiintoinen hanke siitä lähtien, kun Seppo lähti sitä Seinäjoen tilaisuutta järjestämään, ja siellä sitten oli näitä varsinkin niin kuin yksittäisten kaksosten ja kaksosparien puheenvuoroja paljon. Ja se on tietysti tuo vähän eri näkökulmaa kuin omat tutkimukseni, jossa meillä on kymmeniä ja satoja kaksosia kerrallaan. Että meillä tällä hetkelläkin käy Helsingissä yhden päivän tutkimuksessa, niin tähän mennessä vuosina 1983-1987 syntyneistä kaksosista niin on käynyt viime joulukuussa 180 ja niin kuin 90 paria sekä identtisiä että epäidenttisiä tämmöisiä hyvin lääketieteellis-kliinis-voitoisessa arvioinnissa, jossa on myös sitten jossain määrin psykiatrista arviointia, ja erittäin innokkaasti ja hyvin he ovat osallistuneet. Kiitos heille. Jatkamme vielä syksyn ajan ainakin, että me saadaan tästä yli 252. Toissa vuonna me pyydettiin mukaan 6. kertana sitten meidän vuosina 75-79 syntyneitä kaksosia. Heistä sitten vasta sitten 2500 muistaakseni ihan kyselylomakkeeseen, ja olemme parhaillaan tekemässä uutta suunnitelmaa kutsuakseen meidän iäkkäimpiä kaksosia tämmöisiin kognitio- ja dementiatutkimuksiin, jota Eero Vuoksimaa vetää. Eli tavallaan niin kuin tutkimuspuolella me tehdään hyvin paljon kaikenlaista. Siinä ei voida tietenkään yksittäisen kaksosparin niin kuin ominaisuuksia tutkia ollenkaan samalla tavalla kuin mitä käy ilmi tästä niin kuin kirjasta. Toisaalta se kirjan ikään kuin, nämä on niin kuin tutkijan näkökulmasta niin kuin tapausselostuksia, josta sitten voi ammentaa ideoita, että mitä pitäisi vielä tutkia, mihin pitäisi ehkä perehtyä, kun yritetään ymmärtää
kaksosten välistä suhdetta ja sen vaikutusta terveyteen. Kun mä sitten mietin tämän kirjan kappaleen, jossa mulla annettiin vastuu sen kirjoittamista, ja mä olen aika paljon tai useitakin suomenkielisiä kappaleita kirjoittanut kaksosuuden synnystä, genetiikasta, epigenetiikasta, niin mä totesin, että ne mun diat, jotka oli siinä Seinäjoella, niin palveli hyvin tässä niin kuin liitteenä. Kovin paljon sen jälkeen ei ole tapahtunut tiederintamalla muuta kuin on varmistunut, että on noin tusinan verran geeni, jotka vaikuttaa epäidenttisten kaksosten syntyyn, mutta ei selitä sitä ilmiötä kokonaan. Siihen tulee mukaan tietysti äidin ikä ja äidin synnyttäneisyys vahvoina tekijöinä. Sen sijaan edelleenkään me ei tiedetä oikeastaan mitään identtisten kaksosten synnystä. Se ei ole geneettistä, se ei kulje muuta kuin harvoissa tapauksissa suvuttain. Niitä on muutamia sukuja maailmalla kuvattu, missä on useampaa sukupolvia, useita tapauksia. Ja sitten se ei ole myöskään ympäristötekijä, koska sen esiintyvyys maailmanlaajuisesti on kutakuinkin sama. Noin 4000 synnytyksestä on identtisiä kaksosia. Vähän pientä vaihtelua, mutta ei niin kuin mitään isompaa, joka osoittaa sitä, mistä se johtuu. Ja on niin kuin olemassa olevia hyväksyttyjä ajatukset, mistä se syntyy, mutta sitten on myös kilpailevia hypoteeseja. Ja niin kuin tavallaan tutkijat on edelleenkin epävarmoja siitä, että mikä siellä on sitten se oikea selitys, mistä se johtuu ja mitä tapahtuu silloin, kun identtiset kaksoset syntyvät. Me tiedetään, että jossakin tilanteessa on paljon todennäköisempää, jos on niin kuin, avustettu raskaus, toisin sanoen niin kuin se, että vähän sorkitaan munasolua, joka on hedelmöittynyt, niin synnyttää sitten reaktioina ehkä usein identtisiä kaksosia, mutta että tämä koskee niin kuin aikaa 90-luvulta eteenpäin syntyneistä, jossa pieni joukko sitten on identtiset kaksoset on syntyneet sitten keinohelmöityksen niin kuin tavallaan sivuvaikutuksena. Sekin mekanismi on tuntematon. Tietysti identtisiä kaksosia syntyy myös muilla eläinlajeilla, ja niitäkin on paljon tutkittu. Sieltäkään ei ole tullut vielä selkeää vastausta, mikä se on. Eli tavallaan kiehtova aihe edelleenkin, mistä sitten identtiset kaksoset syntyy. Se on kautta aikoina ollut sitten tietysti esillä, se ei ole mikään uusi ilmiö lainkaan, niin kuin monet lääketieteen ikään kuin ongelmat ja sairaudet ja muut on niin kuin ihmisen kehityksen aiheuttamia. Identtisiä kaksosia on varmasti ollut niin kauan kuin ihmisetkin on ollut. Että se on niin kuin sillä tavalla mielenkiintoinen ja pysyvä ilmiö. No, näitä tavallaan niin kuin kaksosten biologiaa, genetiikkaa ja epigenetiikkaa, kun olen muutamassa suomenkielisessäkin kirjoituksessa käsittely. Mä ajattelin, että mietin, mitä tähän sitten voisi tuoda uutta. Ja ajattelin, mä sitten katson, että mikä on niin kuin kaksosten elinajan kulku ja mitkä ovat tekijöitä, jotka siihen vaikuttaa kaikista voimakkaimmin. Ja keskityin kappaleessa ensiksi siihen, että mikä on kaksosten välisen elinajan erotus, eli kuolevatko kaksoset samana päivänä vai onko siinä joku isokin ero. Ja yllättäen tämä aihe osoittautuu hyvinkin ajankohtaiseksi, koska tuli tämä yksi tapaus Pattejoella syntyneistä epäidenttisistä kaksosnaisista, jotka kuolivat samana päivänä. Ja tämä oli kovin esillä sekä Raahen paikallisuutisissa, jotka haastatteli minua, että sitten Helsingin Sanomissa, Ilta-Sanomissa, Iltalehdessä. Ja siinä vaan niin totesin näille ihmisille, että tämä on erittäin harvinainen tapaus. Itse asiassa meidän aineistossa niitä on useita lisää, mistä ei ole tehty mitään julkista niin kuin uutista. Mutta siellä sitten taustalla on myös tämmöisiä niin kuin luonnollisia syitä, jos molemmat ovat samassa liikenneonnettomuudessa, niin se ei ole mikään sitten niin kuin ihmeellisyysase, että näin voi käydä. Samalla tavalla kuin valitettavasti joskus saman perheen jäsenet menehtyvät jossakin liikenneonnettomuudessa. Sittenhän tuossa oli hiljattain Yhdysvalloissa kertomus näistä 19 vuotta täyttäneistä
identtistä kaksoispojista, jotka tekevät käytännössä tupla itsemurhan. Hyvin valitettava tapaus, mutta jälleen siinä ei ole tämän niin kuin ajoituksen suhteen mitään ihmeellistä. Jos katsotaan keskimäärin kaksosten välistä elinajan eroa, niin se on kuitenkin aika monta vuotta, 7-8 vuotta. Pikkusen pienempi identtisellä kuin epäidenttisellä, mutta ei mitenkään merkittävästi. Ja tutkijan näkökulmasta sitten tietenkin on se, että miksi toinen elää pitempään kuin toinen. Ja se oli tavallaan se toinen osa mun kappaleesta, johon mä sitten menin niin käyttämään meidän omaa aineistoa siihen hyväksi. Ja näytin siinä, että Suomen kansan 2 elinaikaa lyhentävää tekijää, eli alkoholi ja tupakka, pelaavat tässäkin roolia. Jos toinen tupakoi ja käyttää runsaasti alkoholia, niin elinajan odote on selvästi lyhyempi kuin toinen. Se yhteinen perimä, samanlainen perimä ei tässä suojaa. Joka tietysti on niin kuin hyvin tunnettu asia, mutta edelleenkin se on hyvin arvokas niin kuin lisätieto silloin, kun mietitään kansanterveydellisiä näkökulmia, että minkälaista päihdepolitiikkaa, minkälaista tupakkapolitiikkaa Suomessa pitäisi. Jotkut sanovat, että juopot ovat erilaisia ihmisiä kuin muut. No, se ei ihan pidä paikkaansa. Että kyllä riittävästi kun juo, niin pääsee hengestä. Niin kuin riippumatta siitä, että minkälainen muuten on. Tämä on niin kuin tavallaan se toinen puoli siitä mun kirjoituksesta. Ja halusin niin kuin tuoda esiin, että nyt mä olen noin 50 vuotta tätä kaksoistutkimusta tehnyt. Mä aloitin toukokuussa 1976 ja tulin mukaan siihen kaksoistutkimukseen ja seurannut tätä aika pitkän ajan. Ja olen nyt vihdoin jollakin tavalla jäämässä eläkkeelle. Mulla viimeiset tutkimusapurahat loppuu tämän vuoden lopussa ensi vuoden puolella ja ajattelin, että toukokuussa 2026 tulee täsmälleen 50 vuotta akateemista uraa täyteen ja silloin mä voin jäädä tästä niin kuin tiederahoituksen ja tiedehallinnon tehtävistä pois, mutta en minä jää tästä tieteilijän niin kuin roolista ollenkaan pois. Tämmöinen kommentti tähän. Ja on ollut tosi hauska ja kiitos Seppo, että sait päästä mukaan tähän kirjoittajajoukkoon. Kiitos Jaakko. Ja mitä? Kristiina, kun olisi mun listalla seuraavana? Kiitos. Ensinnä tuon terveisiä Suomen monikkoperheet ry:n toiminnanjohtaja Ulla Kumpulalta ja hänen henkilöstöltään. Eli he kiittävät lämpimästi erityisesti Seppo Ahoa ja kirjoitustiimiä tästä yhteistyöstä ja arvokkaan tiedon lisäämisestä, erityisesti tähän aikuisten kaksosuuden myös näkökulmaan. Ja Ulla Kumpula onnittelee myös kustantajaa ja he pahoittelevat, että ovat estyneitä osallistumaan tähän tilaisuuteen. No, kiitoksia Sepolle lämpimästi. Minä sain kutsun tulla kirjoittamaan tähän kirjaan ja kirjoittamaan myös tällaisesta vanhemmuuden näkökulmasta. Eli hoitotieteen puolella niin hoitotiede tutkii hoitamista ja hoitotyötä ja sen vaikutusta yksilöihin, perheisiin, yhteiskuntaan. Ja tässä monikkoperhekontekstissa ollaan oltu hyvin kiinnostuneita laaja-alaisesti tästä monikkoperheilmiöstä eri näkökulmista, ihan vanhempien ja sosiaali- ja terveysalan ammattihenkilöiden, jotka kohtaavat näitä monikkoperheitä, plus sitten myös näiden itse monikoiden näkökulmasta. Ja Alkon omassa kirjoituksessani esittelen vähän tätä monikkoperhekäsitettä ja myös tätä erityisyyttä. Kaikista ei tule monikkovanhempia, eli se on hyvin ainutlaatuista. Vuonna 2024 niin 579 monikkosynnytystä oli Suomessa ja näistä 5/3 synnytystä eli 1,3% oli sitten näitä monikoita. Eli pieni osa vanhemmista ja kyseessä on tämmöinen oikeastaan erityinen tilanne.
Käsittelen myös tuossa kirjassa sitä, miten vanhemmat niin kuin kokevat tämän monisikiöraskauden, koska tilannehan on välittömästi sen raskaustiedon jälkeen erilainen kuin eri-ikäisten lasten tilanteessa, koska monisikiöraskaudessa on jo synnytyksessä kyse heti riskiraskaudesta ja riskisynnytyksestä. Ja nämä riskit liittyy niin odottajiin kuin myös sitten näihin sikiöihin. Yksi semmoinen suuri riski on tämä ennenaikaisuus, eli noin 40% kaksosista painaa alle 2,5 kg ja 9% alle 1,5 kg. Ja käsittelen sitten myös tätä asiantuntijoiden yhteistyötä, että miten tärkeää se on siellä äitiys- ja lastenneuvolassa, että sitten myös siellä äitiyspoliklinikalla ja sairaalassa. He kohtaavat siellä näitä monikkoperheitä ja monikkovanhempia. Hieman tuon esille myös sitä erityistilannetta siitä näkökulmasta, että raskauden aikanahan vanhempi äiti muodostaa koko ajan sitä vuorovaikutussuhdetta useampaan kuin yhteen sikiöön. Eli se alkaa jo siellä raskauden aikana, toinen puoliso on siinä prosessissa läsnä ja se jatkuu sitten synnytyksen jälkeen. Ja me tiedetään aikaisemman tutkimuksen perusteella myös, että sen vuorovaikutussuhteen muodostaminen on haasteellisempaa silloin, kun se on muodostettava useampaan kuin yhteen lapseen samanaikaisesti. Ja tähän vanhemmat saattavat tarvita sitten myös ihan ammattihenkilön tukea. Kirjoitin myös tästä yksilöllisyyden tukemisesta, josta ollaan Sepon kanssa erityisesti myös keskusteltu. Eli siitä, että myös monikkolapsi toivoo olevansa yksilö ja niin, että hänet kohdataan yksilönä. Se on tietyllä tavalla myös haasteellista, koska ulkopuolelta tulevat ihmiset voivat herkemmin kohdata heitä yksikkönä, jopa puhutella me-muodossa tai te-muodossa. Ja sitten kerron myös tästä, kuinka vanhemmat siinä arjessaan selviytyvät ja tavallaan pohtivat vinkkejä siihen arjessa olemiseen silloin, kun kyseessä on tilanne, jossa on useampi kuin yksi vauva. Ja myös sitä isän toisen puolison roolia käyn läpi, koska muun muassa isyystutkimuksessa isät ovat tuoneet esille, että silloin kun heillä on ollut mahdollisuus myös viettää aikaa ainoastaan niin kuin toisen kaksosen kanssa, niin ne ovat olleet mukavia ja tärkeitä hetkiä niin lapselle kuin isälle. Ja niissä tilanteissa isät ovat myös kokeneet, että he näkevät jotenkin siitä lapsesta erilaisia piirteitä silloin, kun heillä välillä on aikaa myös tutustua vain yhteen lapsen kerralla. Puhun yksilöllisyyden tukemisesta ja sen merkityksestä ja siitä, että yksilöllisyyden tukemisesta on myös enemmän tietoa. Ja sitten siirryn siihen kaksosten väliseen suhteeseen, josta me tiedetään, että siinä voi ilmentyä johtajuutta, alistuvuutta ja tällaista puheroolia, joilla voi olla jopa vaikutusta sitten lapsen hyvinvointiin ja terveyteen. Ja koska tätä tietoa on kuitenkin suhteellisen vähän ollut saatavilla aikaisemmin ja varsinkin vielä sitten suomen kielellä, niin siellä on myös tällaisia esimerkkitilanteita, miten se yksilöllisyys on sitten näkynyt tästä kaksosten välisestä suhteesta ja miten johtajuus ja alistuvuus ja puherooli ilmenevät esimerkiksi niin, että puheroolissa toinen lapsi hoitaa sitä puhumista ja toinen niin kuin odottelee ja tyytyy ehkä sitten siihen kuuntelijan rooliin. Ja nämä on sellaisia tilanteita, mitä on todella tärkeää, että vanhemmat niin kuin havainnoivat ja pystyvät tavallaan sitten tasapuolisesti tukemaan molempia lapsia ja antamaan sitten sitä vuoroa myös molemmille tulla esille. No sitten mulla on siellä pikkasen myös siitä kaksosten välisen suhteen kiinteydestä.
Eli näissä kaksostyypeissä on eri tavalla voi ilmetä tämä niin kuin kiinteys, ja aikaisempi tutkimus osoittaa, että identtisten kaksostyttöjen välinen suhde olisi kaikista kiintein. Kaksosten välillä voi olla myös tätä riippuvuutta, ja viimeisissä kappaleissa puhun sitten tästä nuoruudesta ja nuoruuteen liittyvistä haasteista ja niistä omista henkilökohtaisista valinnoista sitten sinne elämän polulle ja niiden merkityksestä. Vähän siellä sivuan myös näitä haasteellisia tilanteita monikkoperheessä. Eli ihan se monikkoperhetiedon tarve vanhemmille on todella tärkeää jo sieltä raskauden alusta lähtien. Ja monikkovanhemmat myös odottavat tällaista heille suunnattua yksilöllistä monikkoperhetietoa. Ja tämän monikkoperhetiedon avulla he voivat myös paremmin tukea molempien lasten kasvua ja kehitystä. Siellä on muutamia asioita liittyen sitten vuorokausirytmiin, joka noissa tutkimuksissa vaikuttaa olevan yksi kaikista eniten kuormittava tekijä siinä vanhemmuudessa niissä tilanteissa, jossa nämä vauvat ovat hyvin erirytmisiä ja ne yöt ovat hyvin rikkinäisiä. Ja vanhemmat sitten miettivät erilaisia ratkaisuja sen oman perheen näkökulmasta, että kuinka näistä tilanteista sitten selvitään ja kuinka se myös vanhempi itse saa riittävästi unta ja voimavaroja. Vanhemmat ovat tuoneet esille, että se monikkoperheen arki on hyvin hektistä ja siinä on paljon tapahtumia pitkin päivää, ja varsinkin äidit ovat tuoneet esille ihan sitä niin, että se on kuin vähän niin kuin jälkijunassa kulkemista, että vauvat on edellä ja itse tulee siellä sitten perästä. Korostan sitä vanhempien hyvinvointia ja niin kuin kokonaisvaltaista itsestä huolehtimista ja mahdollisuutta myös sitten ottaa siinä arjessa semmoisia pieniä omia hetkiä. Ja tällaisia voi olla aivan tämmöinen vaikka teekahvihetki silloin, kun vauvat nukkuvat, tai lehden lukeminen. Vanhemmat ovat tuoneet esille, että ne ovat tärkeitä siinä arjessa. Eli tällaisella niin kuin monikkoperheisiin, monikkovanhemmuuteen liittyvällä kappaleella tässä kirjassa niin lähestyn tätä kaksosuus-kolmosuus-aihetta. Kiitoksia Kristiina. Ja viestikapula siirtyy nyt sitten Kaarinalle. Olepas hyvä. Kamerankin voit laittaa päälle. Hetkinen. Kuuluuko? Nyt kiertää jostain syystä kovasti. Voi että. Se heitti äsken pois. Voi että. On aika harvinaista. No nyt mullakin munkin ääni kiertää jostain syystä. Mutta ole hyvä. Joo. Se heitti minut välillä pois. No, oli tavattoman. Onko sulla Kaarina kaiuttimet päällä siinä, niin jos saisit hetkeksi ne pois, niin saattaisi auttaa. En mä osaa tehdä tällaisen. Se heitti pois välillä.
Miten nyt? Joo. Jos mä sanon jotakin, niin se kiertää siellä sitten vai miten? Kuuluuko? Nyt taitaa kuulua Nyt hyvin. on, joo, nyt on parempi. Hyvä. Oi kiva. Se heitti minun pois ja sitten mä joudun liittyä uudestaan ja sitten lähti kiertämään. Anteeksi kovasti, mutta en mä itse kyllä mihinkään koskenut Ei, sitä. joo, ei siis jostain syystä sä jäit, Joo. kun sut heitettiin ulos, niin sulle jäi tänne identtinen kaksonen ja ne molemmat oli auki ja kiersivät. Juu, Joo. ei muuta kuin anna palaa. Monta minua oli siellä äänessä ja minä olen oikeasti ihan ykkönen tuossa. Myllymäkikin sanoi, että ei ole kauheasti niin tullut ajatelleeksikaan aikaisemmin identtisten kaksosten näitä asioita, miltä heistä tuntuu. Ja minun suvussa on tavallisia kaksosia. Miehen suvussa on peräti 3 elossa olevat identtiset kaksoset. Että sillä tavalla ihan mielenkiintoiseen aiheeseen pääsin tutustumaan tässä. Ja varsinkin sitten, kun Seppo antoi mulle tätä materiaalia, tämä Saastamoisen kirja, jossa nämä identtiset kertoi sitä henkilökohtaista kokemusta sieltä elämästä. Ja siellä oli tietysti kolahti ne tietyt ajatukset, joihin mä sitten tässä omassa lyhyessä kirjoituksessa koitan niin kuin tuoda tätä erityispedagogiikan lohdullista sanomaa sinne mukaan. Ja tässä tietenkin, kun on kysymys erityisopettajasta, niin aina ajatellaan, että se on opettamista se erityispedagogiikka, mutta opettaminen on eri asia ja erityispedagogiikan nämä ajatukset on ihan niin kuin sitten yleispäteviä oikeastaan kelle tahansa. Että ei tarvitse olla mistään oppimisvaikeudesta kysymys, eikä tietenkään olekaan näiden lasten kohdalla. Mutta sitten näitä tiettyjä asioita, mitä siellä nyt tuli mieleen, nojauduin tässä aika paljon tähän Jyväskylän yliopiston professori Paula Määtän tekemään kirjallisuuteen ja muidenkin niiden, jotka on mulle tuttuja professoreita sieltä opiskeluajoilta, että se luokittelu oikeastaan niin kuin ihan turhaa puhua erityisistä ja tavallisista. Ja tässä on nyt Seppo sitten asettanut nämä kolme tavallaan niin kuin kysymystä tähän, joihin hän pyysi minulta sitten tätä erityispedagogista pohdintaa. Ja tämä on tosiaan pohdintaa, tämä ei ole mikään niin kuin totuus missään kohti, vaan tämmöistä ajattelua ja miettiä, minkälaista on sitten olla identtisenä kaksosena, jos siinä koetaan jonkunlaista haastetta sitten. Ja näiden henkilöiden puheenvuoroista tuli esille se, että ympäristö tekee heistä sen erityisen, että hehän elävät omaa elämäänsä, se on heidän tavallista elämää ja ei he näe siinä mitään erityistä, mutta sitten kun ruvetaan esimerkiksi nimittelemään jollakin tavalla, keksitään muita nimiä, ei käytetä heidän omia nimiään, puhutaan kaksosista tai sitten niin kuin siellä jossakin oli, että yhtenä pakettina, niin silloin tosiaan, josta Kristiina tuossa äsken puhui, niin tulee ohitetuksi, että ei kohdata yksilönä, joka on meille kaikille hirveän tärkeää, että meidät kohdataan, ensinnäkin meidät nähdään ja sitten meidät kohdataan yksilönä ja annetaan meille se yksilö, ihmisen arvo. Ja silloin siinä varmaan tulee jossain vaiheessa se jollakin, siellä oli semmoinenkin kohta, että pääsi sitten aikuisena niin kuin irtaantumaan siitä ja tunsi sen sitten niin kuin vapauttavana. Mutta se on aika ymmärrettävää sitten, kun syntyy 2 ihanaa pientä samanlaista, niin se on ihailun kohde tietysti ja perheelle ihana asia ja suvulle ihana asia. Ja siitä se tavallaan niin kuin ohjautuu siihen, että ne on sitten yhtenä pakettina. Ja jossakin vaiheessa
se kuitenkin tulee vastaan sitten se, että on irrottauduttava siitä toisesta ja lähdettävä elämään omaa elämää. Ja tämä nyt on vähän, tämä käytän noita satujakin aina sitten kun mä ajattelen, että tämä on epätieteellinen tämä homma. Ja meillähän on tämmöinen erityispedagogissa aikoinaan oli tämmöinen slogan, että erilaisuus on rikkautta. Jo varsinkin identtisillä on helppokin ajatella, että se on todellista rikkautta. Ja sen kautta lähteä sitten kohtaamaan elämää ja ihmisiä. Ja mitä täällä vielä olisi nyt sitten semmoista, mitä mun piti sanoa. Laitoin itselle vähän muistiinpanoja. Että ei minulla tässä niin kuin kovin paljon ole sellaista uutta ajatusta. Hyvin paljon tuossa Kristiinan omassa tuli semmoista, mihin minäkin olin sitten kiinnittänyt huomiota ja koittanut tässä niin kuin ottaa siihen jotakin näkökulmaa. Ja siellä joskushan Seppo Omainen on jossakin kohti siellä, että voisi niin olla huono itsetunto joillekin. Niin sitä voi just ajatella, että huono itsetunto kellä tahansa voi heikentää elämänlaatua ja tehdä araaksi niin kuin vieraiden ihmisten seurassa. Ja kaksonenhan varmaan tällöin sitten niin kuin justiin tukeutuu siihen kaksosparinsa enemmän, piiloutuu toisen taakse, siitähän tuossa äsken kanssa puhuttiin. Ja silloinhan heitä tulee vaan niin rohkaista etsimään omaa ystävyyspiiriä ja omaa ryhmää toisenlaista ja löytämään siellä niin kuin ihan oma kaveri, joka on muu sitten kuin se syntymäkaveri. Ja tässä vielä nyt sitten jotakin, mihin voisi. Siinä varmaan, että silloin tosiaan tuo ympäristön paine saattaa olla se justi, joka ajaa heitä niin kuin pysymään nyt siinä identtisyyden kaavassa yli tarpeenkin. Lapsenahan se on ehkä tarpeellista ja koulumaailmassahan on hirveän ihanaa, kun siellä on vieressä joku, joka on turvana siinä joissakin tilanteissa, mutta aikuismaailmassa se ehkä ei enää sitten suorastaan toimikaan, että on kuitenkin lähettävä sitten ja siellä yksi kaksospari kertoi sitten, että vei aikansa oppia elämään yksin, että jos sitä niin kuin ulkopuolelta kovasti kiinnitetään huomiota heidän niihin asioihin, jotka on heidän omia asioita, niin sillä tavalla tullaan ajaneeksi heitä enempi sitten siihen. Ei siinä mitään vikaa ole, mutta jos se sitten rupeaa ahdistamaan, niin se vaatii sitten omat voimavaransa siitä taas lähteä niin kuin eriytymään. Että eipä minulla tässä niin kuin hirveästi ole mitään uutta aika ihmeellistä, että ihan peesaan tuossa Kristiinaa ja sitten ihan näitä, mitä on Sepon kanssa on keskustellut aika paljon tästä aiheesta. Että kiitos Sepolle, kun sain olla mukana ja toivottavasti mä en ole kirjoittanut mitään höpöjä eikä pilannut tätä kirjaa. Että sillä tavalla. Joo, no niin, kiitos teille kaikille. Kiitoksia Kaarina. Mulle tässä kun kirjaa taittaessani oikoluin ja luin, niin mulla tuli niin kuin muutama semmoinen aha-elämys. Ja mä nyt yritän voitte ihan kuka tahansa niin mukana olleista kommentoida näitä, mitä mä seuraavaksi tuun tässä sanomaan. Ja mun mielestä sinne kirjaan on piilotettuna muutama kohtuu selväkin ohje. Ja mulle jäi sen jälkeen, kun tuo kirja meni painoon, niin jäi vähän vaivaamaan, että oltaisiin voitu ehkä nämä ohjeet niin kirjoittaa ihan selvästikin sinne. Että pienten kaksosten vanhemmille, että pue heidät erilaisiin vaatteisiin.
kutsu heidän omilla nimillään eikä tosiaan millään tällaisella kollektiivisella nimellä, niin kuin vaikkapa pienet pojat tai kaksoset tai jotain muuta. Mullakin oli identtiset kaksoset serkut ja niitä kutsuttiin aina eskoksi ja askoksi tässä järjestyksessä. Mikäli mahdollista, anna heille oma huone ja mikäli mahdollista, sijoita heidät eri luokille koulussa. Tämä oikeastaan hämmästyttävää oli se, että mikäli varallisuustaso on huono, niin toi vaatekysymys yleensä tulikin ratkaistua sillä tavalla, että lapsilla oli keskenään erilaiset vaatteet. Mutta sitten niin kuin esimerkiksi toi huoneen antaminen, niin se kyllä riippuu aika voimakkaasti varallisuudesta ja sitten toi eri luokille sijoittaminen niin voi olla sillä tavalla aika hankalaa, että jos asutaan sellaisen koulun oppilaaksiottoalueelta, joka on yksisarjainen, niin siellä ei kauheasti ole mahdollisuuksia. Mutta kirjailijat, miltä nämä mun poimivat ohjeet, jotka on kieltämättä kyllä niin kuin pieniä lapsia, pienten lasten vanhemmille niin kohdistettuja, niin miltä ne nyt kuulosti? Reimalle voi sanoa, että ne oli aivan sillä lailla niitä nostoja, mitä siinä minun tekstissä ihan viimeksi oli lopuksi, niin juuri näitä asioita. Ja nehän on tietenkin, ne ei ole semmoisia vaatimuksia, mutta voisi olla suosituksia. Ja sitten minä oikeastaan, kun annoin kaksosten puhua ja antaa neuvoja vanhemmille, niin siinä tuli niitä yllin kyllin neuvoja, mutta kyllä mä sitten vähän niin kuin yhden kappaleen siihen kirjoitin, että myötätuntoa ja itsemyötätuntoa, että ei voi vaatia tässä erityisessä tilanteessa, ei kaksosilta eikä vanhemmilta mahdottomia, vaan se kuuluu tämä tietty, voi sanoa, särmä ja erilaisuus ja siitä johtuva asiat, ne kuuluvat vaan tähän kaksosuuteen ja sillä tavalla, että voi sanoa, että kaksosilla on sitten myöskin semmoista voimavaroja, resilienssiä niin kuin elää näiden kanssa. Että kyllä minusta siinä niin kuin meillä kaksosilla on sellaisia vahvuuksia, mitä muilla ei ole. Ja tässähän on vielä sanottava, että kun tämä on semmoinen pohdiskelu ja keskustelu, niin onneksi niin mikään ei ole ehdottoman varmaa ja lukija sitten tästä monipuolisesta aineistosta sitten osaa kyllä tehdä omat johtopäätökset. Minä olen sillä tavalla jotenkin niin kuin tavallaan itse kiteyttänyt vielä itselleni, että mikä tässä nyt on sanoma, niin olen sillä tavalla kirjannut, että valtaosahan näistä kaksosista ei se ole mikään erityinen juttu tai ongelma, tämä kaksosuus loppujen lopuksi. Ja se on niin kuin monessa mielessä vahvuus, mutta sitten erityisesti Kaarinan puheenvuorossa tuli tämä erilaisuus, ja jos kaksoset viihtyvät keskenään, niin siinähän tarkoittaa sitä, että siinä ikään kuin syrjäydytään muista. Kaarina käytti sellaista nimitystä, että syrjäytyvät pakettina. Se on niin kuin se ongelma. Ja tämä sosiaalinen pääoma ja verkostoituminen, jos tämmöisiä käsitteitä käyttää, niin nehän on kovinkin tärkeitä. Ja sillä tavalla monet kaksoset niin kuin tavallaan antoivat vanhemmille sellaisia neuvoja, että tavallaan pyrkiä ohjaamaan niin kuin omiin kaveripiireihin ja niin edelleen. Ja sitten tämä sosiaalistuminen, jos ajatellaan, että tämä kaksoset viihtyvät nyt kuitenkin, se on niin kuin lapsuudet enimmäkseen keskenään, niin he ovat ikään kuin takamatkalla muista tässä sosiaalistumisessa, ja sillä tavalla se on vähän niin kuin opettelua sitten, voisi sitä yrityksen ja erehdyksenkin kautta, mikä on semmoista normaalia oppimista, mutta jos niitä yrityksiä ja erehdyksiä on paljon, niin se tietenkin syö itsetuntoa, ja tämä on yksi selitys siinä, kun tutkimuksessa sanotaan, että kaksosilla on monesti huono itsetunto.
ja niin edelleen. Mutta se on semmoinen kehittämishaaste, joka sitten se ratkaistaan eri tavalla. Minulla on yksi semmoinen kappale, mihinkä minä olen kiteyttänyt tietyllä tavalla tätä kaksosuuden olemusta. Siinä on semmoinen, että kaksosuus jotenkin, että se on niin kuin kulissien takaista elämää, että on tämä kulissit niin kuin muillakin ihmisillä, mutta sen takana on sitten suojattua ja salattua ominaisuutta ja se on sitä kaksosuutta, jota nyt ei voi kokea oikeastaan muut kuin kaksoset. Ja kun minulla on tämä taustalla tämä identtinen kaksosuus, niin se on vielä niin, että me identtiset kaksoset olemme minun mielestäni enemmän kaksosia kuin muut kaksoset. Näin myönteisessä mielessä. All right, Seppo. Kristiina, sulla oli, kun Seppo aloitti, niin mikrofoni auki. Aiotko sanoa jotain? Kiitos. Ajattelin tuoda esille, että näen tosi tärkeänä, että vanhemmat saisivat niin kuin tätä monikkoperhetietoa, joka auttaa heitä päätöksenteossa siinä omassa perheessä. Ja nimenomaan se merkitsee sitä, että olisi todella tärkeää esimerkiksi keskustella näistä samalle vai eri luokalle tai samaan vai eri ryhmään, koska perheet ovat yksilöitä ja tulevat erilaisista taustoista ja voi olla tekijöitä, jotka ovat tärkeitä niin kuin siinä tilanteessa, kun vaikka koulu aloitetaan, että lapset ovatkin yhdessä ja ovat toisilleen yleensä se läheisin, mutta voi olla myös tilanteita, että onkin parempi, että he vaikka ovat osan aikaa päivästä myöskin erillään. Eli mä näen ehkä itse sen semmoisena niin kuin perhekohtaisena asiana, mistä on hyvä yhdessä keskustella. Tässä vaiheessa mä haluan kiittää niin erityisesti Seppoa, että kokosit tämän ryhmän ja kaikkia kanssakirjoittajia. On ollut äärimmäisen mielenkiintoista kuunnella teitä kaikkia. Ja tietysti myös Reinoa, että sinun merkitys on ollut todella suuri, kun olet koonnut tämän kaiken kirjan kansiin. Ja haluan vielä kaikille niille, jotka ovat myötävaikuttaneet tämän kirjan syntyyn, niin antaa lämpimät kiitokset. Tälle kirjalle on tarve ja toivon, että myös lukijakuntaa tälle kirjalle tulee sitten olemaan. Kiitos. Kiitoksia ja me ollaan nyt jo näköjään pikkusen niin sanotusti yliajalla. Kiitos Kristiina, kun huomautit siitä, niin aletaan varmaan tässä lopetella. Eli nyt sitä saa, ei muuta kuin verkkokaupasta tilaamaan. Ja huomasin, että mulla oli kirjoittajien vapaakappaleet vielä lähettämättä, niin kaikilta muilta paitsi Sepolta, niin mä tarvitsen yhteystiedot ja matkapuhelimen numeron, niin vapaakappalepaketti lähtee tulemaan. Tämä kesä on siitä harvinainen ainakin mulle, että nämä kirjajulkistukset jatkuu 9.7. Turussa Forum Marinumissa julkistetaan Antti Valkosen kirja Suomalaiset sukellusveneet jatkosodassa. Ja se kirja julkistetaan siellä juuri sinä päivänä, koska se on Merivoimien vuosipäivä ja sitä juhlitaan nimenomaan Turussa. Ja 13. päivä elokuuta suunnittelin julkaisevani Ilmailumuseoyhdistyksen verkkojäseni illassa matkaoppaan Pohjois-Norjan linnoitteilla 3. osan, jossa käydään läpi Laxellvin ja Altan välisiä saksalaisten jälkeensä jättäviä linnoitteita. Silloin julkistetaan sekä suomenkielinen että englanninkielinen teos. Ja nämä kaikki 3 kirjaa, mitkä on tältä kesältä vielä julkistettavina, niin tulee tähän historiakirjasarjaan. Mutta aletaan lopetella. Kiitoksia kaikille osallistumisesta ja erityisesti kiitoksia kirjan toimittaja ja kirjailijajoukolle teidän panoksestanne tämän kirjan syntymiseen ja tässä vaiheessa lienee myöskin tarpeellista toivottaa hyvää juhannusta.